Niin. Saattaa tulla vähän pidempi video, että mennään vähän tutkiin tota tämmöstä laitosta. Ei sitten harmaita käryä, että no ikkunat on paskottu ainakin. Aukeeko ovet? Aukee. No lasia riittää. Vois täällä viire. Sitten mennä tonne alas eka. Tää täytyy aika varovasti kävellä, kun jumankaudet täällä on pimeet. Vertais. Onks tosta mun taskulampusta mitään hyötyä? Tää on tosi viile. Viekö haamu täällä minun seurannani? Sitähän me ei voida tietää. Tuolla tuntuu tuminen niin pötty. Ei tästä varmaan ole paljon apua. Tää on tämmönen aika osamaksulamppu, että joo. Tosi huono. Ei täällä niinku... No kyllä se ehkä vähän näyttää. Siinä on joku... sohva. Tää on tosi iso rakennus. Nää on ilmeisesti jotain... toimistoja ihan vaan. Täällä löytyy... hussi. Ei oo kukaan käynyt kakantaa. Sielläkin Petteri. Siellä on naisten WC. Tää on aika tylsä. Hei, ei tässä on mitään järkeä kyllä täällä käydä. Mikäs tossa? Hyvän näköinen lamppu. Tää on ilmeisesti ollut siivouskomero. No, täällä on vähän valo. Täälläkin. Paskottu ikkunat. Tää näyttää vähän joltain. Sohva. Joo, täällä on jonkun näköiset pesutilat näköjään. No, siitäkin ikkuna paskana. Kyllä ymmärrä, että tuota, onko nää vessoja kanssa. Suihku. Suihkuko. Aha. Juman kautta tuon pimeet. Huhhuh. Tosta pääsee ulos. Siitä me mennään. Me ei nyt käyty tuo yläkerrassa, mutta mä luulen, että ne on tämmösiä samanlaisia toimistohuoneita. Täällä on sauna. Kiuas löytyy. Kojas ottaas toi yhtä, jos laitetaan toi. Hyvin vähän. Joo. Ihan hyvät lauteet sinänsä. Mikä toi? Tostako? Tästäkö niinku... joo, siitä. Tosta säädetään lämpö sitten. Joo. Kai. En voi tietää. Aukeakohan tää? Näyttäis aukeaa. Oho. Siis ei käyty tuo ylhäällä ollenkaan. Mä luulen, että ne on noita samoja rakennuksia. Täällä on joku käynyt polttelee, ilmeisesti vähän viettänyt ehtoota. Katsotaan aukeeko toi... toi ovi tosta noin. Aukes. No ihme, täällä ei ole hajotettu mitään, ainakaan näitä ulko-ovia. Okei. Mitäs tota... tää meneekin mielenkiintoiseksi. Hetkone.
Siis tota... Mikä paikka tää on? Siis tää näyttää niinku... Voisi olla niinku häkkivarasto. Joo, tää on häkkivarasto. Jonkun näköinen. Oi saatana. Ei jonkun runkkarin suksi on jäänyt tuohon. Siis en tiedä kyllä. Häkkivarastolta tää niinku vaikuttaa, että onko tää niinku ollut sitten kumminkin tota... Käydäs kattoon tuo ylempänä, kun täällä on kumminkin kaikkia pyörien paikkoja ja mitä liet oikein. Ei kun jaa, tää on tämmöstä ihan muovi tota... mattoa, mitä voi laittaa. Mä en oikeastaan tiedä, saaks täällä edes mennä ja kulkea tällä, mutta ei täällä ainakaan kai sähköt ole päällä vielä. Kohta on. No, tää nyt pyörii auki. Joo, mennääs kattoo. Ihan mielenkiintoista. Tää, käydäs toikin kattoo. Mä joudun kuvaan vähän tällään huonosti nyt, kun... Aha, okei. Selkeä homma. Joo. Eikä siis... Tää on ilmeisemmin pannuhuone, mutta täältä on lähtenyt... Täältä on lähtenyt... Ilmeisemmin... Jotain kiitään täältä. Tää on kyllä... Tässä kestäisi niin monta tuntia, että tota... Tää on sen verran iso. Eihän tää kamera niinku tosta ulkoa näyttänyt, että... Se on kiinni. No niin, mennäs kattoon seuraava. Eli tuolta me tultiin. Seuraava kerros. Tää on tota... Tää on jonkun näköinen asuin. Talo. Joo, kaikki on paskottu. Siis ihan kaikki. Nää on tämmösiä... Tämmösiä pieniä. Kyllähän täällä niinku ihan hyvin voisi asua. Keittiö löytyy. Varmaan ihan toimivaa huuvaa. Toikin varmaan on ihan ehjä, eikä edes tosi siisti on. Siis ei ole yhtään törkysen näköinen, että... Täällä on joku joskus... Katsotaan jääkaappiin, onko jäänyt ketsuppi. Se on tyhjä, mutta onpa tääkin siis ihan kuin... Ihan kuin uusi, on kanssa tuolta alhaaltakin. Vanhojahan nää... Ei kun ei, toi ei taida olla... Joo, se on vaan niinku tommonen... Se ei kuulunut tohon, mä katsoin, kun mulla on noin arskat päässä. Varmaan moni ihmettelee, että miksi mulla on aina arskat päässä, mutta kun... Joo, siinä on tehty vähän tunnelmaa. Tunnelmaa on vähän tehty tähän. Pakko on rikkoa senkin. Tää on yllättävän iso tää niinku. Vai hetki, joo, kyllä tää niinku sama asunto ilmeisesti on. Tosi pieneen tilaan vaan mahdutettu. Joo, tää kuvakin tosiaan heiluu varmaan. Mä oon tosi pahoillani. Niin... Mulla on semmonen parempi kamera tossa, mutta mä niin vähän kumminkin tupeta, mutta nyt ihan ajattelin sen takia, että ainakin mä itse tota, joo nää on kiinni laitettu. Itse ajattelin, että se on ihan jees koittaa jotain, edes tehdä jotain paskaa ihmisille, että mä ainakin itse tosiaan tuijotan aika paljon sitä tietokoneen ruutua, niin tota, odottelen aika usein, että siellä joku laittaa jotain jonkun näköistä. Eiku hetkinen, tuomme. No, mennään käymään vielä nyt siellä yläkerrassa sitten kumminkin tossa toisessa.
rakennuksessa. No niin. Juuri näin. Olikohan tää niinku tarkoituskin jättää tohon väliin. Parempi siihen väliin on jättää, kuin että joku menee paskoon ikkunat. Nyt ympärintä mitä voi tehdä. Tässäkin menee ihan vieressä toi lenkkeilypolku, niin niin. Menee sitten koiran tai on tosi pimeä. Tää on muuten hei. Tää on poliisi. Tää on muuten hei. Tää on muuten hei vanha poliisilaitos. Joo. Tänne kun pistäis jonkun vähäksi aikaa häpeä tohon oven taakse, niin se olisi morjes. Sen toinen oli, uskaltaakohan tonne mennä? Vittu, jos täällä tulee joku vastaan. Täällä on meinaa ihan synkkä. Joo, hei, tää on muuten, tää on vanha poliisilaitos. Kyllä. Mutta siellä ylhäällä me ei nyt käyty tossa, kun ahnehdittiin, kun me luultiin, että kaikki on samanlaisia, niin, ja pitäis tässä tupakkikin polttaa, niin hetkonen, tostakin pääsee sisään. Tossa on joku paskonut tommoteen panssarilasi. Tää on tämmöstä, missä on tuosta verkkoa tuossa. Että tästä niinku ei periaatteessa pitäisi päästä ihan helposti, että tässä on ollut joku vastaanottotiski. Vittu, että on tätä lasia. Tässä on kans ollut joku vastaanottotiski ilmeisemmin. Täällä on ihan tyhjä yhmä ikkuna tehjärä. Joo. Tulee vähän pitkä video. Juon kautta, tää on kassakaappi. Tonnekin voisi jonkun laittaa häpeävääksä. Meneeköhän se oikein lukko? Mene. Voi vittu. Vähän. Tässä on taas tää. Sori tosiaan tätä kuvanlaatua sun muuta. Siinä on tuossa. Kattokaa, tuo on tuommoinen valokuvaprintteri. Siellä on jotain sisällä. Käydään kattoon, onko se siis jossain kohtaa. Täältä löytyy sinne paikka, missä voi istua. Tää on aika saatanan törkynen meinaa. Siis tää on vaikka mitä. Siellä on vanhoja VHS ja sitten tosi vanha kopiokone. Katoin, että oliko siellä noin USP-paikat jossain. Tää taitaa olla niin vanha vehje, että eipä taida löytyy. Mutta täältä tosiaan saisi varmaan noita helloja ja kaikkea muutakin aika edullista. Pitäisiköhän mennä tätä kautta? Täällä on vähän joku yrittänyt siivota. Tai sitten mikähän toi keltainen? Miten se tämä? Olisiko tää joku lasten säästämipas? Voi olla. Täällä on kyllä siis tää lasin määrä. Kekkosen näköinen mies. Joo. Ei sitä ikinä tiedä, mitä täältäkin löytää. Ootas, tossa on taas toi. Tää on niin iso paikka, että täällä menee ihan sekasi, että tää on vähän tämmönen pimennetty huone. Täälläkin voi olla ihan mitä vaan. Vittu, mikä taskari. Tyhjä.
Kaikkea löytyy. Kyllä, kyllä. Toi varmaan kiitto jo. Joo. Näytti siltä. Täällä on siis niin paljon oikeasti. Vessanpönttöä löytyy ja... Hyi vittu, siinä on joku vetänyt paska. Joo, kiitos. Ei siitä sen enempää. Ei saata. Tääkin on varmaan kiinni. Ei, tää on auki. Mies tää paikka? Hirveästi kirjoja. Nyt mä oon taas ihan kujalla. Aivan pois. Joo, on tää vanha poliisinsa. Täällä on putka. Jos et oo ikinä ollut putkassa, saatte viettää hetken aikaa mun kanssa putkassa. Koitetaan saada vaan tää puhe. Mä en tiedä, että mistä tää niin kääntyy. Elikkä tota... Mä koitetaan laittaa se tohon jotenkin. Näytetään vähän tätä putkaa sitten tuohon paremmin. Mun on pakko vaan ottaa tupakkiin tässä aiheessa. Mä tää raahdin tuota. No ei siellä ollu mitään. Pidäkää pahvia. Pidäkää pahvia. On tää kyllä aika nihkeen näköinen putka. Ei siinä mitään. No se ei yhtäkin tullu putkassa tietenkin. No, tullu kerta kotiin. Tullu vähän. Kännissä se koi tulee. Semmosta nuorempaa. On tää kyllä vähän tämmönen. Täällä on varmaan kironnut moni ihminen ja miettinyt tulevaa. Kastoin mitään kirjoituksia seinillä, vaan myös on täällä muuten. Tunnistelkohan kukaan itseänsä. Tää on kyllä siis, suosittelen ihmiset, että vaikka ei siellä putkassa kauan jo ruoan, sinänsä. Mutta sitten jos tota on tosiaan kännissä hölmöä tai jotain muuta vastaavaa. Siis ei ollut krapula tai vastaava, kun yllättää, niin siinä tulee vähän äitiä. Silloin tästä putkasta verrattuna Tampereen putkaan, niin tämä on itse asiassa aivan korikas. Tampereen putkassa on tota sijaa 2 keltaista patiaattiolle. Siinä se melkein onkin. Mitähän tää on kuvannu oikein? Varmaan jokin lattialle, mutta siis on tää niinku... Tossa on pieni pöytä. Vähän huonosti kyllä tää. Tossa on tommonen ihan pieni pöytä ja sitten tossa... Toi nukkumapaikka. Mä en tiedä onks tää hyllykkö ollu sen, mutta epäilen jos tää on vaan putka ja ulos et nää. Katsotaas näkyykö. Tossa on kalterit. Ei se näy tällään, vaikka mitä tekisi. Siinä on kalterit ja sitten siinä on semmoinen lasi, että tuota siitä, että nää ulos valoa tulee. Tossa on erittäin ihana vessanpönttö.
Ja ne ei ole ton kummallisempia yhtään missään muuallakaan. Ja siinä on sitten vesipiste. Tampereella joutuu, vai onkohan tossakin ollut semmoinen nappi sitten, mistä painaa. Niin ja joskus kysyin ihan lupaa, että saisiko vähän vettä. Tää on muuten aika sumea täällä, mä en tiedä. Johtuuko se tästä lämpötilan vaihtelusta, vai onko toi vaan muuten vaan rikki. En tiedä sitten, onko täällä ollut jotain antipatioita jolla. Onkohan täällä lisää näitä? Niin, ja sitten onhan näitä lisää. Tosta tosiaan sitä. Tosta pienestä reiästä, mikä tässä saatanan paksussa. On siellä kato jollain palannut hermo, kun on hakattu. Olisiko tosta sitten tullut jotain ruokaa tai jotain, jos on tosi väkivaltainen, mutta tästä sitten niinku vartijat on kattonut tuonne sisälle, että mitä äijä voi. Täällä on samanlainen ilmeisesti, kun on tämmöiset lukitukset. Tässäkin on panssarilasi tossa ja tosta sen saatekin. Olisikohan täällä ollut sitten pahimmat tapaukset. Täytyisi ottaa toi lamppu tosta. Tuo ei ole näköjään mitään valoa. Joo, täällä onkin sitten sama meininki jatkuu, mutta tässä on sitten tämän, olisikohan tässä sitten ollut vähän enemmän porukkaa kerran nukkumassa, jos näin on päässyt käymään, että on joutunut putkaan. Joo, ja tuo on toi valvontakamera. Se on vieläkin muuten paikallaan. Siitä ne kattoo, ettei mitään itseäitä yritellä tai mitään muuta tyhmää tai ettei tuu tappeluita. Ja tossa on toi sama. Mutta en mä usko, että tällä kylällä sillain tappeluita tulee. Sen verran pieni kylä kummiskin. Oliko meillä vielä yksi kerros kattomatta? Mä en muista yhtä. Täytyy käydä kattoo. Jos tuolta syttyy tulipalo, niin sitten on ihme. Jatketaan matkaa. Nyt ollaan käyty kattoon näämestöt. Okei. Eihän me nyt tuolta tultu. Mä oon nyt eksyksissä. Meidän täytyy löytää ne portaat. Oho, sori, sormet tuli tuossa edessä taas. En oo mikään masterstubettaja. Enkä osaa editoida. Siksi mä teen nää aina raakana. Mikähän toi? Onks toi joku? Eikö se on tommosen korkki vaan. Joku on tykännyt tommosesta. Siellä olisi pölypusseja ja kaikkea. Kivaa. On tuo. Joo, hei, tosta me tultiin. Hitto, kun mä pidän tossa edessä koko ajan tota sormea. Oon tosi pahoillani siitä. Ei oo tarkoitus. Joo. Nyt päästiin taas valoon. Ihana keli kyllä tuo ulkoa. Ei näe mitään. Paistaa niin paljon aurinkoa. Auttaisikohan toimittajasta? Ei se auta. Kun ei ole se. Täällä onkin sitten paikat ihan auki. Mikäs tää ei oo sitten mesta? Tää on ilmeisesti vasta tota. Onkohan tää tyhjä? Tyhjä. Ja se olisi ollut järkevää tossa tusauttaa. Tääkin on ollut, täällä on varmaan sitten jotain
aselupia, ajokorttilupia. Nää näyttää olla ihan tyhjiä. Tää on niinku vedetty ihan kunnolla tää. Hitto kun tää valottuu tää. Toikin näyttää, että se olisi reikälattia. Se on oikein vitun pönttö. Onks tuo asetta? Ei tiedä vaikka oiskin. Tää on kyllä iso mesta. Ei tätä. Oho! Tätä voi löytyä joku ihminenkin. No täällä on tavara. Mitäs hittoa? Mikähän toikin? Olisiko joku vanha tuli? Mitähän tee? Onko joku vanha putkitelkkari? Kyllä varmaan. Mikäs tää? Voi Jeesus. Mitäs tää? Tää on vaikka mikä. Computer Gable. Onks tää niinku skartti johto? En tii. Sijas hieno. Hieno puhe. Onks tää fax? Kanoni fax. DVD-asemaa löytyy. Itse asiassa tarvisin tämmösen. Tää taitaa olla vaan vähän semmoinen, että onks tää virtalähde? Tässä on virtalähde. Kyllä, kyllä. Huippuluokka. Mitäs tää on? Onks tää skanneri? Täytyy tää skanneri. Voi olla ihan toimivakin. Tiedä siitä sitten. Mitenköhän tää täällä oli? Kun ei ihan viitti kuvata pölli. Oiskohan tossa skannerin virtalähde? Oo. Ihan ei viittis kääntää kummiskaan. Ihan ei viittis pölliä. Mitähän täälläkin on siis, täällä on niinku vaikka mitä. Joo. Tähän tääkin. Ei oo totta, onks tää mitä mä luulen? No on. Oi vittu. Diskettiä löytyy. Muut kaapit onkin sitten koko lailla tyhjiä. Noista yläkaapista mä en tiedä, mutta niitä mä en jaksa ruveta pönkiin. Täällä on siis ihan älyttömästi tätä kamaa. Siis tietokonekamaa. Täälläkin pyörii tämmösen. Ei että. Mikäkään noitakin saisi enää käyttää. No viheraho voi sanota tarvita. Sitähän ei tiedä. Tuli tosiaan pitkä kyllä video. Pahoittelen, mutta tässä on vasta yksi kolmasosa käyty, niin kankaita. Tuo näyttää olevan yksi täys kaappikankaita. En tiedä. Huonosti kyllä näkyy heti, kun toi... Tää on sketsi tämmönen. Tonne ei ole mökille, jotta tulee sähkö, ettei tarvitse isoa hellaa hommata. Senkin voisi varmaan ihan toimivia vehkeitä. Tossakin on kyllä ikkuna paskana, mutta tässä on katto on kumminkin tosi hyvässä kunnossa. Mitä siitä nyt näkee kuin ihan valkosta, eli ei mitään. Joo. Semmosta. Hyvä kun pääsin vielä ulos täältä. Vähän jännitti. Vähän jännitti kyllä. Tää on tämmönen. Enempää me portaita ylös ja...
Ovet on lukossa suurimmassa osassa paikkaa ja semmoista. Muuten ihan jepa. Ihan jepa mesta. Mikä hittu toi on? Tää painaa ihan sikana. Viheraho vois tonkin tietää, mikä vittu toi on. Siis tää on niinku... Tää puretaan. Täällä haiseekin semmonen... Kyllä huome, että... En yhtään ihmettele, että miksi tää puretaan. Tänne niin kuin eksyy. Tässäkin on joku tämmönen pieni keittiö. Tää on ilmeisesti henkilökunnan joku. Mut ei tää, niin kuin, tää ei sinänsä ole huonossa kuosessa ollenkaan. Että ikkuna kun korjaisi sitten poistaisi noin homevauriot. Kyllä tästä varmaan vie ihan toimiston saisi, kun täällä on kaikki nettisysteemit ja kaikki vedetty. Joo, tää on niin pitkä video, että minäpä taidan tästä lähteä käppäilemään himaan. Se on moikka.